tekeekin vielä ihan paskoja videoita. Miten se on niin tylsä, vaikka se ei ois kovinkaan vanha, niin miten se on tylsä, se ei heitä mitään lähtee. Niin se ei ois. Se on ihan paska. Miten lakkaan sitä parempi ja se on vanhempi. Mitä? Ihan niinku kukaan ei ois mennyt töihin, kun täällä on aika paljon autoja. Tai no, jotkut on työttömiä, niin sen takia. Se on varmaan sen takia. Kun niin moni on työtön paska ja ei käy töitä, niin... Katsokaa kuinka paljon täällä on autoja. LR. Tai mikä RL. Sitä mä en kyllä katso. Kuka mitä tää tekee meidän koodissa? No ei tullut edes päätä, eikö toi hakattu niin pahasti, että sille päätä. LR, Pleikka 4. Mutta ihan paska konsoli. Tai no, ennen tää oli ehkä hyvä konsoli, mutta nykyään kun on Pleikka 5, niin mä oon ihan paska. Mä en jaksa pelaa. Okei. Otetaan tällä paskaa GTA. Sätkökin pääsee UFC:hen. No miksi mä haluaisin päästä johonkin paskaa UFC:hen? Mitä mä tekisin siellä? Siellähän voi vaan vapautella, en mä mitään järkeä. En mä hyödy UFC:stä mitään. Miksi mä menisin vaan tolleen vaan UFC:hen? Missä? No en mä halua mennä, miksi Sä mä... pääseeks Tiina? No ei sekään pääse. Se on ihan idiotti. Eikö se ole ihan paska vielä? Kuka sit pääsee? No en mä tiedä, varmaan joku uusi vapaa-ottelija, joka haluaa päästä. No, en mä oikein tiedä, ei varmaan. Noniin, hakataaks toi? No YouTuben mukaan niin... Näin paskasti tyypit tappelee, ketkä käy baileis. Niin, mut... Ei vittu. Mitäs YouTube on tullut uudet säännöt? Mitä vittua pystyy 2 minuuttia kuvata video, mut jos mä sanon kirjosanan kirjosanan, niin sit se sensuroidaan ihan sama. Ei oo pakko laittaa niitä tekstityksiä. Koska niissähän näkyy ne kirjosanat ne. Mut ei se ymmärrä. En mä tiedä, ei varmaan laskettua sitä sanaa. Mut pelataan GTAt. Ajettiin jonkun ihmisen päältä poliisit monta tähteä. Näin paskasti tyypit tai ketkä käy baileis. Niin. Mut eiks Tomppakin kuvaa ihan saatanan pitkiä videot Miksi Tomppa käy? Se kuvaa ihan sikapitkiä videot YouTubeen, kun aina kuvaa pitkiä videot. Tuskin niitä ikinä kukaan jaksa katsoa. Aina kuvaa pitkiä. Kato kuin paskasti Franklia. No ajaa tonne S-maille. Mikä vitun kauppa. Kyllä vitu S-mailta kettoa. Niin, mut joku paska kauppa. Kun toi on ihan pieni. Onks ne poliit? No ei ne kusipät, nää on ihan kusipät.